Tämä ensimmäinen meillä tänään on tällainen, mikä käsittelee arvonlisäverotusta, ajankohtaisia asioita ja myös sitten rakennusalalle liittyviä asioita, mutta kuitenkin ehkä vähän niin kuin yleisemmällä tasolla ja sitten muutamia tällaisia ilmiöitä, joihin mä oon viime aikoina törmännyt. Ja jatkossa niin erittäin mielellään otan vastaan teiltä kaikilta ihan aiheehdotuksia tai käsiteltäviä asioita, joita voidaan ottaa sitten näihin tuleviin webinaareihin. Eli toivottavasti otatte tuosta ylös sähköpostiosoitteeni, heti kun mä tästä saan slaidin vaihdettua, niin tuo voi laittaa ihan vapaasti webinaariaiheita ja mä otan sitten asioita esiin jatkossa. Me laitetaan tässä kohtaa tallennus päälle. Tämä tallentaa ainoastaan tätä PowerPoint-esitystä, eli ei näy tallenteessa teitä, ellette sitten tallenteen aikana halua esittää kysymyksiä, mikä on myös erittäin suotavaa, mutta niitä voi esittää myös sen tallenteen jälkeen. Mun nimi on Heikki Rintala. Olen ammatiltani veroasiantuntija, tehnyt verohommia jo 30 vuotta. Kallantilla on ollut nyt reilu pari vuotta ja sitä ennen näissä verotehtävissä kiertänyt oikeastaan kaikki muut positiot paitsi tuomioistuimen, joten veroasiat on tullut tehtyä moni erilainen hattu päässä. Tänään mulla on kuitenkin vahvasti ja syvällä päähän vedetty arvonlisäverohattu ja tänään käsitellään rakennusalaan liittyviä arvonlisäveroasioita, mutta tähän alkuun mä en voinut malttaa olla käsittelemättä myös vähän verokanta-asioita. Mulla ei suinkaan ole tarkoitus kertoa teille, mitkä uudet ja voimassa olevat verokannat on. Mä oon melko varma, että ne on teillä kaikilla enemmän vähemmän tiedossa, vaan ajattelin hivenen valottaa sitä taustaa, että miten näitä verokantoja nyt yleensä säädetään ja mitkä on meidän EU-jäsenvaltioiden mahdollisuudet vaikuttaa omiin verokantoihimme. Kaikkia lähtee liikkeelle siitä, että tuossa 22 vuonna tuli muutos arvonlisäverodirektiiviin ja tämä direktiivimuutos oli osa EU-komission tällaista pidempiaikaista projektia, jossa yhtenä elementtinä oli jäsenvaltioille myönnettävä laajempi mahdollisuus vaikuttaa omiin verokantoihin. Sinänsä kuulostaa vähän tyhmälle, että voisi olettaa, että kukin jäsenvaltio saa itse päättää verokantansa, mutta näin ei suinkaan ole. Ja nyt tämän uuden direktiivimuutoksen mukaan niin jäsenvaltiolla on sitten oikeus soveltaa kahta alennettua verokantaa tiettyihin erikseen listattuihin tavaroiden ja palveluiden luovutuksiin. Ja nämä tietyt tavaran ja palvelun luovutukset löytyy sitten direktiivin liitteestä numero 3. Näiden kahden alennetun verokannan lisäksi niin jäsenvaltiolla oli sitten oikeus soveltaa myös tällaista superalennettua verokantaa ja sitten nollaverokantaa. No, tämän direktiivin pohjimmainen idea oli nyt sitten mahdollistaa laajempi päätäntävalta. Annetaan lisää vaikutusvaltaa siihen, että miten niitä veroja kerätään ja mitkä ne verokannat on, joita jokainen maa haluaa itse sitten soveltaa. Haluttiin antaa entistä enemmän mahdollisuuksia soveltaa alennettuja verokantoja ja nollaverokantaa. Sen lisäksi sitten, niin mainitsin tuossa äsken sen liitteen numero 3, niin sieltä kukin jäsenvaltio saa halutessaan valita 7 tavaran ja palvelun luovutusta, joihin voidaan soveltaa tällaista superalennettua. No mielenkiintoistahan tämä on Suomen näkökulmasta, että eihän Suomessa sovelleta yhtään ainutta superalennettua verokantaa, ja kaikkia voimassa oleviakin verokantoja päädyttiin nostamaan. Mutta direktiivi mahdollistaa myös tällaisen tulokulman. No, tämän direktiivin muutoksen perimmäinen idea oli kuitenkin nyt sitten hyödyttää loppukuluttajia ja oletettavasti normaalia ja nykyistä halvemmilla hinnoilla. Ja myös sitten tällaisen yleisen edun tavoittelu oli tässä päällimmäisenä vetonuorana. No, kuten te tiedätte, niin verotuksella pystyy tosi paljon vaikuttamaan myös yritysten ja ihmisten käyttäytymiseen. Näin myös tällä verokanta-uudistuksilla haluttiin edistää tällaista ilmastoneutraalia ja vihreää taloutta sekä sitä siirtymää sinne suuntaan. Yhtä lailla haluttiin myös vahvistaa terveydenhuoltojärjestelmän häiriösietokykyä.
Toinen tärkeä muutos tai pikemminkin muutoksen mahdollistava tekijä oli se, että aikanaan kun Euroopan unionin on tullut uusia jäsenvaltioita, niin niiden liittymisneuvotteluiden yhteydessä eri maille on annettu erinäisiä vapautuksia. Tyyppi esimerkkinä vaikka Ruotsi ja nuuska. Mutta nyt kun puhutaan verokannoista, niin monelle eri maille annettiin siinä vähän niin kuin liittymislahjana sitten tällaisia omia muista poikkeavia verokantoja. Saattoi olla, että siellä oli super alennettuja verokantoja tai sitten useita eri superalennettuja verokantoja. No nyt tämän direktiivin tarkoitus oli myös yhdenmukaistaa tätä menettelyä siten, että jäsenvaltioiden välinen yhdenvertaisuus toteutuu paremmin. Suomessahan meillä on hyvin laaja veropohja ja tyypillisesti kun puhutaan laajasta veropohjasta, niin se tarkoittaa sitä, että siellä ei ole poikkeuksia myynnin verossa. Ja kun on laaja veropohja, niin silloin sieltä voidaan ammentaa isoja verotuloja helpommin. Toisin sanoen, mitä laajempi veropohja, niin yleensä riittää vähän alhaisempi verokanta. Jos on taas muu kuin laaja veropohja, eli suppea veropohja, niin silloin usein verokantojenkin pitää olla suurempia, jotta siitä pienemmästä sammiosta saadaan se riitettävä verotulo. No, Suomessa meillä on todella laaja veropohja. Meillä on loppupeleissä aika vähän näitä verottomaksi säädettyjä, siellä alvilain luvussa 4 säädettyjä tavaran ja palvelun luovutuksia. Siitä huolimatta, että meillä on laaja veropohja, niin meillä on tällä hetkellä Euroopan unionin korkeimmat tai ehkä toisiksi korkeimmat verokannat. Väittäisin, että korkeimmat. Et ihan niin kuin yksi yhteenhän nämä ei mene. Muistan aikanaan, kun mä luin kansantaloustieteen pääsykokeisiin, en kylläkään päässyt sisään, mutta luinpahan ne pääsykokirjat kuitenkin, niin siellä puhuttiin tällaisesta kysynnän hintajoustosta. Se on jäänyt mulla jotenkin tosi hyvin mieleen, nimittäin siellä mainittiin, että mikäli hyödykkeen kysynnän hintajousto on joustamaton, niin se tarkoittaa sitä, että kun hyödykkeen hinta nousee, niin se ei vaikuta kysyntään. Kun hinta nousee, kysyntä pysyy samana. Tyypillisestihän tällaisia hyödykkeitä, joiden kysynnän hintajousto on joustamaton, kannattaa verottaa tiukemmin. Tyyppiesimerkkinä alkoholi. Viina on aina hintansa värtti. Tämähän on tämmöinen vanha kansan sanonta. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, että osa meistäkin menee iltapäivällä alkoon ostamaan punaviinipullon, ja se punaviinipullo todennäköisesti hankittaisi, vaikka se olisi 2 tai 3 euroa korkeampi. No, Suomessa on huonoja kokemuksia tietysti alkoholipolitiikasta ja alkoholin käytöstä yleensäkin, ja näin ollen on haluttu, että alkoholin ongelmakäyttäjät niin eivät käyttäisi sitten kaikkia rahaa alkoholiin. Eli alkoholin hintaa ei voida vain nostaa sillä verolla, että verotulot kasvaa. Eli se ei vaan ole mahdollista, että kaikkien raha menee alkoholiin, sillä pitää jäädä rahaa myös tupakkaan. Ja tässä onkin nyt sitten semmoinen pieni dilemma, nimittäin savukkeita, kääretupakkaa, piippuja, savuketupakkaa, sikareita ja pikkusikareita ja nikotiinipusseja ja kaikkea mahdollista nikotiinituotetta verotetaan aivan hulluna. Ja nyt tuli myös uusi tämmöinen kessuvero, korotustaulukko, mikä astuu voimaan nyt sitten, tai astui voimaan viime marraskuussa. Nykyään siis tupakka-aski maksaa Baltiaralla 10 euroa, niin kun me ollaan tuolla vuodessa 27 heinäkuussa, niin silloin spadduaski saa maksaa 13 euroa 20 senttiä. Se on kyllä, siinä on siis veroja aivan törkeä määrä, mikä on mielestäni ihan hyvä. Eihän kenenkään ole pakko polttaa tupakkaa, niin sieltä maksaakin vähän enemmän veroja. Joskus muistan silloin itse 18-vuotiaana, kun tupakka-askin nostanut, niin se maksoi mun mielestä 4 euroa. Kova on kyyti. No nyt sitten kun uusia verokantoja on tullut, niin seuraava hyvin tärkeä asia, mikä meidän pitää pystyä määrittämään, on se, että koska sitä uutta verokantaa nyt sitten sovelletaan. Ja jos me mennään ihan puhtaasti verolain kirjan mukaan, niin uutta verokantaa sovelletaan silloin, kun tämä verovelvollisuus on syntynyt tämän lakimuutoksen jälkeen.
Eli jos me puhutaan tästä yleisestä verokannasta, niin sehän muuttui 1.9. alkaen. Nyt sitten, jos veron suorittamisvelvollisuus arvonlisäverolain mukaan on syntynyt 1.9. tai sen jälkeen, niin siihen sovelletaan sitten uutta verokantaa. Käytännössähän me joudutaan ensimmäinen, ehkä 2 vuotta soveltamaan vanhaa 24% verokantaa ja tätä uutta rinnakkain, nimittäin siellä on kaiken maailman hyvitys ja korjaus ja muita vastaavia toimenpiteitä, joihin sovelletaan edelleen niitä vanhoja verokantoja. Mutta tämä pitää ottaa huomioon sitten näissä taloushallinnon järjestelmissä, jotta siellä tuetaan edelleen sekä sitä vanhaa yleistä että uutta yleistä verokantaa. Suoriteperuste on ajallisessa kohdistamisessa edelleen se ykkösjuttu. Ja suoriteperustehan tarkoittaa sitä, että se veron suorittamisvelvollisuus syntyy silloin, kun tavara on toimitettu tai palvelu on suoritettu. Tai silloin, kun tavara tai palvelu on otettu omaan käyttöön, yhteisöhankinta on tehty, tavara on siirretty varastointimenettelystä pois tai maahantuodun tavaran osalta, kun se veron suorittamisvelvollisuus on syntynyt. Eli suoriteperuste. Rakennusalalla kuitenkin, jos me puhutaan oman käytön arvonlisäverotuksesta, niin siitä säädetään tuolla luvun 16 pykälän puolella. Ei siis luvun, vaan lain 16 pykälän puolella. Ja sen mukaan rakentamispalvelujen oman käytön veroa pitää suorittaa niistä rakentamispalveluista kuukausittain sitä mukaan, kun palvelu valmistuu. Jos me puhutaan ostetuista rakentamispalveluista, niin niistä tilitetään oman käytön veroa siltä kuukaudelta, jonka aikana se palvelu on vastaanotettu, tai jos ennakkomaksuista puhutaan, silloin kun ennakkomaksu on maksettu. Tärkeä pointti on kuitenkin siinä, että rakennusurakka, jos on edelleen kesken tilikauden vaihtuessa, niin sillä ei ole merkitystä nyt sitten arvonlisäveron kohdistamiseen. Tämä siksi, että tämä urakkaluonteinen palvelu ei ole vielä luovutettu. Jos me puhutaan suoriteperusteesta, laskutusperusteesta, maksuperusteesta, niin jos me käytetään jompaa kumpaa näistä kahdesta edellisestä, niin jos meillä on vaikka laskutusperusteesta käytetty ja tilikausi tai kalenterivuosi vaihtuu, niin silloin se pitäisi laskuttamatta oleva osa kohdentaa sille tilikauden viimeiselle kuukaudelle. Näin ollen rakentamispalveluiden osalta niin tässä on hivenen eri tulokulma. No sitten tämmöinen pakollinen ja kieltämättä ihan informatiivinen yleislaidi rakentamisen arvonlisäverotuksesta. Eli käytännössähän rakentamisen arvonlisäverotus on toteutettu Suomessa 2 eri tavalla. Joko myydään avoimella verolla tai sitten myydään oman käytön säännösten mukaan. On kyse sitten avoimella verolla myynnistä tai että sovelletaan oman käytön arvonlisäverotusta, niin näin niin kuin arvonlisäverohattu päässä, niin kyse on aina myynnistä. Ja näihin molempiin myynteihin sovelletaan yleistä 25,5% verokantaa. Veron perusteet, eli ne veropohjathan näissä eroaa totta kai huomattavasti. Kun myydään avoimella verolla, niin silloin se on se hinta, mitä velotetaan siltä asiakkaalta. Ja kun sovelletaan käännettyä veroa, niin silloin se veron perusta muodostuu niistä välittömistä ja välillisistä kustannuksista. No, minkä takia tällaista oman käytön arvonlisäveroa nyt sitten ylipäätänsä sovelletaan, niin näissähän on taustalla aina se, halutaan varmistaa, että kukaan ei pääse niin sanotusti perusteettomasti hyödyntämään arvonlisäveron vähennysjärjestelmää. Eli tässä tapauksessa, kun rakentamispalvelu ja siitä tuloutetaan alvia oman käytön säännösten mukaan, niin valtio saa verotuloja, vaikka se kyseinen kiinteistön tai asunnon myynti myöhemmin olisikin arvonlisäveroton. Jos tätä oman käytön säännöstä ei sovellettaisi ja alvit vähennettäisiin kaikista välillisistä ja välittömistä kustannuksista, niin nehän kohdistuisi suoraan ja välittömästi verosta vapautettuun myyntiin. Ja tämä olisi niin kuin alvijärjestelmän vastainen tilanne, nimittäin kukaan ei saa vähentää mitään, jos se myöskin maksa arvonlisäveroja tavalla tai toisella.
No pykälätasolla sitten nämä rakentamisen kaksi eri virotustapaa jakautuukin hivenen useampaan eri tilanteeseen. Me puhutaan kaiken kaikkiaan 6 eri lainkohdasta, jotka säätää tästä kyseisestä rakentamisen arvonlisäverotuksesta. Kun me myydään sillä avoimella verolla, niin silloin siihen sovelletaan arvonlisäverolain pykälää 29. Esimerkiksi kun mä joudun pyytämään tuohon meidän keittiöön tekemään pientä remonttia, niin tämä rakennusalan firma tai remppafirma laskuttaa minua arvonlisäverolla ja juuri tähän 29 pykälään nojaten. Sitten nämä oman käytön verotuksen tilanteet jakautuu sitten pykälään 22, mikä on tämmöinen yleinen palvelun oman käytön säännös. Ja sitten nämä 4 spesiaalia rakennusalaa koskevaa pykälää, eli 31, mikä säätää rakentamisesta myyntiä varten tai rakennuksen rakentamista myyntiä varten. 31a, siellä puhutaan sitten omaan vähennykseen oikeuttamattomaan elinkeinotoimintaan rakentamisesta. 32 käsittelee kiinteistöhallintapalveluita ja 33 on sitten kiinteistön luovutus ennen käyttöönottoa. Eli nämä on ne pykälät, jotka rakennusalalla pitää olla hyvissä hyppysissä ja pitää osaa soveltaa niitä oikein. Seuraavaksi käydään katsoa muutama tuommoinen käytännön esimerkki, mihin mä oon törmännyt tässä viime aikoina. Tämä ensimmäinen on tämmöinen jo hivenen vanhempi tapaus, mikä korona-aikaan oli todella yleistä. Nimittäin korona-aikaan monelle rakennusalan ihmiselle tai yrittäjälle tai yritykselle oli siunaantunut jostain kumman syystä paljon luppoaikaa. Ja se näkyi sellaisena aktiviteettina, että tosi moni tämmöinen pieni rakennusliike tai remonttiyritys rupesikin rakentamaan omakotitaloja myyntiä varten. Ja näin teki myös tämä yksi kyseinen yritys, jota sitten jälkikäteen pääsin konsultoimaan. Toki olisi pitänyt päästä konsultoimaan etukäteen, niin tähän olisi voinut vaikuttaa, mutta tässä oli semmoinen tilanne, että tämä oli tämmöinen yhden miehen rakennusliike, ja se oli hankkinut hallintaansa tontin. Eli se oli siis vuokrannut tontin, ja tälle kyseiselle tontille sen piti rakentaa omakotitalo myyntiä varten. No, työt aloitettiin, sinne tuli sähköliittymät ja muut vastaavat liittymät, ja ruvettiin tekemään kivijalkaa, ja sitten kun sitä rakennuksen perustaa ruvettiin siinä pikkuhiljaa hahmottelemaan, niin tässä kohtaa tämä yritys myi tämän kyseisen tontin hallintaoikeuden ja tulevan rakennuksen sitten ihan luonnolliselle henkilölle. Olisiko ollut tämmöinen lapsiperhe, 3 lasta, äiti ja isä ja Volvo ja kultainen noutaja. Ja tässä tilanteessa sitten niin tämä yrittäjä oli budjetoinut koko kuvion ja ajatellut siten, että okei, että hän jatkaa tästä nyt sitten tämän talon rakentamista, että hän myi tämän tontin hallintaoikeuden ja kivijalan ja teki samalla sopimuksen sen perheen kanssa, että hän rakentaa tämän talon valmiiksi. Ja hän oli ajatellut, että hän tilittää arvonlisäveroa oman käytön säännösten mukaan, koska hän rakentaa taloa myyntiä varten. No ainut vaan, että siinä vaiheessa, kun hän myi tämän tontinhallintaoikeuden ja tämän kivijalkaan asti rakennetun talon, niin siitä eteenpäin hän ei enää myynytkään tai rakentanut taloa myyntiä varten, vaan hän myykin rakentamispalvelua, mikä on avoimen arvonlisäveron alaista toimintaa. Tässä kohtaa oli pikkasen kurja sanoa sille yrittäjälle, että no näin kun nyt on tehty, niin käytännössä tämä sun koko kate tästä rakennustoiminnasta sulaa tähän arvonlisäveroon. Siinä kohtaa nimittäin on turha mennä enää sanomaan sille asunnon tai sen tontinhallintaoikeuden ja tulevan asunnon ostajalle, että olisiko mitenkään mahdollista tähän kauppahintaan lisättäisiin alvi päälle. Ikävä tilanne, ja näitä tosissaan tapahtui silloin koronavuonna ja sitä seuraavana vuonna niin useampi. Ihan tyyppiesimerkki siitä, että tämä olisi voitu välttää, mikäli olisi otettu vähän paremmin selvää asioista. No toinen liittyy sitten tällaisiin rakennusprojekteihin tai rakennusurakka
kohteiden seurantaan ja sen seurannan merkitykseen, eli sen reaaliaikaiseen tietoon. Me Galantilla puhutaan tiedolla johtamisesta. Eli nyt sitten kun rakennetaan vaikkapa uudisrakennuksia, ja kuten nyt viime aikoina on käynyt, että ne on jo siinä rakentamisvaiheessa osoittautunut tappiollisiksi, vaikkapa nyt ihan yleisesti kustannusten kasvun takia. Ja oman käytön arvonlisäveroa on tilitetty kuukausittain sitä myöten, kun homma on edennyt. Niin nyt sitten, jos meillä on tämmöinen reaaliaikainen, tarkka, projektikohtainen seuranta, niin siinä kohtaa, kun me huomataan, että okei, että nyt tämä on menossa tappiolliseksi tämä kohde, niin siinä kohtaa voidaan myös lopettaa se oman käytön arvonlisäveron maksaminen. Eli mikään ei pakota maksamaan sitä sinne loppuun asti, kun se talo valmistuu ja hakemaan sitten alvia takaisin, vaan se voidaan lopettaa siinä vaiheessa, kun näyttää, että nyt kulut yrittää tulevat tulot. Aikaisemmin aina tähän piti hakea ehdottomasti ennakkoratkaisu. Ja niitä haettiinkin yhteen aikaan paljon. Sen jälkeen se verotuskäytäntö on löystynyt huomattavan paljon ja nyt viime aikoina on törmännyt ihan tilanteisiin, missä on riittänyt tämän oman käytön alvin lopettamiseksi se, että on ollut tarpeeksi tarkka ja yksityiskohtainen projektikohtainen seuranta. Ja läheskään kaikilla rakennusalan firmoilla mitään tällaista seurantaa ei ole, mutta mun mielestä pitäisi ehdottomasti olla. Kolmas keikka ei nyt sitten koskekaan suoranaisesti rakentamista, mutta kyllä tämä firma oli ihan rakennusalalla. Oli nimittäin tämmöinen rakennusalalla toimiva yhtiö, kutsutaan sitä vaikka nyt Aaksi, ja se osti toiselta rakennusalan firmalta käytetyn kauhakuormaajan, ja oli sovittu, että tämä maksu kauhakuormaajasta jaetaan osiin, eli puhuttiin tällaista osamaksukaupasta. No, kauhakuormaaja vaihtoi omistajaa, ja saman kuukauden aikana tuli ensimmäinen lasku sieltä myyjältä. Mutta siinä laskulla oli kumminkin tällä rivillä maininta vuokra kaivinkoneesta, eikä että kaivinkoneen myynti ja osamaksuja jaettu vaikka 10 erään. No tällähän oli nyt se vaikutus, että tämä ostaja oli suunnitellut, kun hän osti sen kauhakuormaajan, hän saa sen laskun siitä kerralla, että vaikka hän maksaakin sen osissa, niin hän saisi vähentää sen arvonlisäveron kerralla. No nyt sitten kun sieltä tulikin lasku, missä puhuttiin vuokrasta, niin silloinhan vuokra sisältää vain sen kuukauden vuokran ja se vuokra sisältää arvonlisäveron, jolloin se alvivähennys oli merkittävästi pienempi kuin tämä ostaja oli suunnitellut. No tässä tilanteessa sitten niin myyjän oltiin yhteydessä ja pyydettiin uusi lasku sillä verukkeella, että tässä tilanteessa on ostettu kauhakuormaa ja ei vuokrattu. Mutta tässäkin tilanteessa ja esimerkissä on hyvä kiinnittää huomioon siihen, että sillä laskun line itemilla tai sillä kuvauksella, mikä siinä rivillä on, niin voi olla merkittäviä verovaikutuksia. Toki tässä tilanteessa, mikäli siellä on ollut kattavat ja hyvät sopimukset, niin kyllähän tämä olisi voitu verohallinnolle perustella niiden sopimustenkin nojalla, mutta helpompaa tässä tilanteessa oli kuitenkin pyytää uusi lasku. No tämä aihe onkin sitten viimeisen puolen vuoden aikana työllistänyt mua varmasti kaikkein eniten. Tämä aihe on ollut myös mediassa viime aikoina ja tämä on aina ajankohtainen, nimittäin näihin liittyy isot rahat. Onko teille tuttuja tilanteet, joissa on ostettu asunto tällaista uudiskohteesta, mutta verollista liiketoimintaa varten, ja koska se on verolliseen liiketoimintaan hankittu se asunto tai liiketila, niin on haluttu sitten palautuksena ne rakentamisaikana maksetut oman käytön arvonlisäverot. Tätä tapahtuu tosi paljon. Tätä tapahtuu ennen kaikkea ihan hulluna noissa Lapin hiihtokeskuksissa, mihin rakennetaan upeita hienoja kerrostaloja sisältäen huoneistoja, jotka pääosin on tarkoitettukin majoitustoimintaan, mutta kyllä siellä on ihan asuntoja ihmisten omassakin yksityiskäytössä. Tätä tapahtuu uusissa kerrostaloissa. Yleensä siellä alimmassa kerroksessa on liiketiloja. Voi olla myös tilanteita, missä on uusi kerrostalo
ja siellä yhtiöjärjestys mahdollistaa sen, että asuntoa saa käyttää joko asuntona tai toimistona. Eli tällaisessa tilanteessa, kun hankitaan asunto, ja jos se hankitaan verolliseen liiketoimintaan, ja tämä asunto-osakeyhtiö tai kiinteistöyhtiö on hakeutunut kiinteistön käyttöoikeuden luovutuksesta verovelvolliseksi, niistä rakentamisajan oman käytön alvia päästään siihen omaan asuntoon tai liiketilaan liittyen niin hakemaan takaisin. Käydään vähän katsoa tarkemmin, mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Eli periaatteessa, jos se uudiskohde ei ole vielä valmistunut, eli se asunto tai liiketila ostetaan tällaisesta keskeneräisestä rakentamisen niin ollessa vielä käynnissä, niin on mahdollista, että tämä elinkeinoharjoittaja, joka ostaa sen asunnon, pystyy sitten sopimaan sen perustaja- ja urakoitsijan kanssa, että siinä hinnassa on jo huomioitu tämä kyseinen arvonlisäveron palautus. Näissä tilanteissa aina, kun me puhutaan kiinteistöinvestoinneista ja sen arvonlisäveron palautuksesta, niin tähän liittyy se kiinteistöinvestoinnin tarkistusmenettely, ja se on 10 vuotta siitä valmistumisesta ja käyttöönotosta, ja niin myös tässä tilanteessa. Mutta tyypillisesti ne tilanteet on sellaisia, että se uudiskohde on jo valmistunut, ja sitten elinkeinoharjoittaja ostaa sieltä kivialasta sen liiketilan tai sitten jonkun muun asunnon, mitä käyttää vaikka toimistona tai vaikka majoitustoiminnassa. No mikäli tämmöinen elinkeinoharjoittaja nyt ostaa sen asunnon sitä omaa arvonlisäverollista liiketoimintansa varten, niin hänellä on mahdollisuus hakea sitä arvonlisäveroa palautuksena takaisin. Käytännössä tämä ostaja ei hae sitä arvonlisäveron palautusta, vaan tämä asunto-osakeyhtiö tai kiinteistöyhtiö. Ja ne on yleensä aina hakeutunut tästä verovelvolliseksi, sillä muuten tämä ei ole mahdollista. Eli käytännössä kuvio menee siten, että tämä asunto-osakeyhtiö hakee sitä alvipalautusta verottajalta, niin tässä vaiheessahan tämä perustajaurakoitsija ei ole enää kuvioissa mukana, vaan se hallinta on luovutettu jo jollekin isännöintitoimistolle. Eli tämä asunto-osakeyhtiö hakee sen alvin takaisin sillä perusteella, että yhtä tai useampaa tilaa siitä kyseisestä yhtiöstä käytetään arvonlisäverolliseen liiketoimintaan. Ja se alvipalautus puolestaan perustuu sen perustajaurakoitsijan maksamaan oman käytön arvonlisäveroon. No nyt me tullaan siihen jännään vaiheeseen. Alvi palautuu verottajalta sinne asunto-osakeyhtiöön. Miten se jakaminen siitä eteenpäin sille kyseisen liiketilan tai huoneiston ostavalle elinkeinoharjoittajalle tapahtuu? Käytännössähän me puhutaan aina osingosta. Jos osinko tulee asunto-osakeyhtiöltä toiselle yhtiölle, se on verovapaa. Jos sen asunnon on ostanut vaikka majoitustoimintaa varten luonnollinen henkilö, silloin se onkin veronalaista. Toinen tapa hoitaa tämä on tehdä sitten sellaisena pääoman palautuksena. Ja nyt sitten nämä riitatilanteet ja nämä ongelmatilanteet on liittynyt niihin, että tämä asunto-osakeyhtiö on kieltäytynyt hakemasta sitä arvonlisäveroa takaisin, tai vaikka onkin hakenut takaisin, niin on kieltäytynyt siirtämästä sitä verohyötyä sille osakkaalle. Ja tässä kohtaa pitää tosi tarkkaan aina katsoa ne yhtiöjärjestykset. Onko siellä semmoinen maininta edusta yhtiölle vai edusta osakkaalle? Mä ymmärrän tavallaan nämä asunto-osakeyhtiöt, jotka on kieltäytynyt sen alvin palauttamisesta tälle kyseiselle elinkeinoharjoittajalle sen takia, että tähän liittyy aina se kiinteistöinvestoinnin tarkistusmenettely, eli se 10 vuoden periodi. Nyt jos käy niin, että se alvi palautetaan tälle elinkeinoharjoittajalle, pyörittää vuoden 2 vaikka baaria siinä kerrostalon alakerrassa ja sitten liiketoiminta loppuu. No tällaisessa tilanteessahan se tarkistusvelvollisuus aktualisoituu ja tämä asunto-osakeyhtiö joutuu maksamaan verohallinnolle takaisin sen alvipalautuksen niiltä jäljellä olevilta vuosilta, ellei siihen löydetä äkkiä jotain toista elinkeinoharjoittajaa jatkamaan sitä verollista liiketoimintaa. Ja tämä on se syy, minkä takia asunto-osakeyhtiöt pelkää palauttaa sitä alvia sinne osakkaalle, koska ne pelkää myöhemmin joutumansa maksumieheksi. Käytännössä tällaisessa tilanteessa se asunto-osakeyhtiön pitää yrittää periä se arvonlisävero sieltä osakkaalta, ja jos se toiminta on mennyt nurin, niin sieltä tuskin mitään saadaan. Mutta
äärimmäisen mielenkiintoisia ongelmatilanteita nämä on siitä huolimatta. No mietitään nyt sitten sellaista, että miten tämä arvonlisävero käyttäytyy, mikäli elinkeinonharjoittaja, joka aiemmin on käyttänyt sitä asuntoa arvonlisäverolliseen liiketoimintaansa, myy sen asunnon eteenpäin esimerkiksi 2 vuoden jälkeen. No, jos tämä asunto myydään nyt sitten alvittomaan käyttöön, esimerkiksi jollekin luonnolliselle henkilölle tai toiselle yritykselle, niin silloinhan tässä on sellainen tilanne, että tämä asunto-osakeyhtiö joutuu palauttamaan sitä arvonlisäveroa verohallinnolle. Eli käytännössä tämä yritys, elinkeinonharjoittaja, joka myy sen liiketilan arvonlisäverottomaan käyttöön, joutuu tulouttamaan sitä rahaa takaisin sinne yhtiöön. Nämä on aina inhottavia asioita, varsinkin sen kyseisen yrityksen osalta. Mä oon törmännyt useampaankin sellaiseen kerrostaloon, missä tätä kyseistä huoneistoa voidaan käyttää asuntona tai toimistona, jolloin nämä tilanteet, missä se myydään nyt sitten eteenpäin, niin onkin mielenkiintoisia, koska ne saatetaan myydä verottomaan käyttöön tai verolliseen käyttöön. Ja mun aivoissa se tarkoittaa sitä, että silloin ne hinnat pitäisi olla eri. No tässä tilanteessa nyt, kun se myydään verottomaan käyttöön, niin esimerkinomaisesti niin tämä markkinaehtoinen velaton kauppahinta on nyt 115 rahaa. Eikö niin? Tässä tapauksessa asunto-osakeyhtiö tarkistaa sen alvivähennyksen, jos ja kun tämä asunto on ollut alvillisessa käytössä 2 vuotta, niin se tarkoittaa silloin, että siellä on vielä 8 vuotta jäljellä sitä tarkistusaikaa. Verottajalle pitää palauttaa tämä 8 vuoden osuus siitä aiemmin saadusta alvivähennyksestä. Tuossa on tarkemmin kuvattu sitten, että mitä se käytännössä tarkoittaa. Eli 12 rahaa pitää palauttaa siitä saadusta 15. No, katsotaan tätä tilannetta vähän toisesta näkökulmasta. Miten tämä arvonlisävero käyttäytyy, mikäli tämä äskeinen elinkeinoharjoittaja myykin tämän asunnon toiselle elinkeinoharjoittajalle, kuka käyttää sitä asuntoa omassa arvonlisäverollisessa liiketoiminnassa? No, mikäli tämä elinkeinoharjoittaja myy sen asunnon tällaiselle elinkeinoharjoittajalle hänen harjoittamaansa liiketoimintaa varten, niin tämä kiinteistön alvivähennysoikeus ja tarkistusvelvollisuus siirtyy tälle toiselle elinkeinoharjoittajalle. Tällaisessa tilanteessa se myyntihinnan pitäisi mun mielestä olla eri. Että jos se myyntihinta olisi se sama 115 rahaa, niin silloinhan tämä ostaja maksaa siitä täyden hinnan, minkä lisäksi sille tulee vielä riski siitä, että se joutuu palauttamaan lisää arvonlisäveroa sinne asunto-osakeyhtiöön, mikäli tämä toinen ostajakin lopettaa siinä sen elinkeinotoiminnan harjoittamisen. Eli jos mä ostaisin omalle firmalle toimiston tällaisessa tilanteessa, niin mä vaatisin kyllä, että siinä hinnassa pitää olla huomioitu se alvivähennys. Ja nämä tilanteet, mitä mä oon nähnyt, niin ei ole. Että siellä on maksimihinta joka kerta ja sitten elinkeinoharjoittaja maksaa sen maksimihinnan, minkä lisäksi hänelle tulee riski siitä, että hän joutuu maksamaan arvonlisäveroja sinne asunto-osakeyhtiölle, mikäli hän lopettaa verollisen liiketoiminnan. Ei missään määrin ideaalitilanne. Tässä tämä esimerkki vielä ranskalaisin viivoin. Eli tässä tapauksessa niin tämä firma myy sen asunnon liiketilan alvilliseen käyttöön. Tälle ostajalle siirtyy vähennysoikeuden alvihyöty sen tarkistuskauden jäljellä olevien vuosien osalta. Ja jos tämä asunto on ollut alvillisessa käytössä jo 2 vuotta, niin tämä 8 vuotta sitten siirtyy tätä tarkistusvelvollisuutta tälle uudelle ostajalle. Ja tässä tapauksessa tämä siirtyvä alvihyöty lasketaan vähän samalla tavalla, eli tämä 8 vuotta 10 on edelleen jäljellä. Ja kun alkuperäinen vähennys on ollut 15 rahaa, niin se tarkistettava osuus on tämä 12 rahaa. Näin ollen se velaton kauppahinta pitäisi olla 103 rahaa, eikä se 115, mikä minulla oli siinä ensimmäisessä tilanteessa. Ja nämä on nyt sellaisia, mitkä viime aikoina on ollut paljon esillä, niin mediassa kuin omallakin työpöydällä. Pyydän kiinnittämään näihin erityistä huomiota. Kun puhuu hauskasta aiheesta, niin aika lentää. Meillä meni 8 minuuttia 53 sekuntia yli aiheen, tai ei aiheen, vaan sovitun aikataulun. Pahoitteluni siitä. Kaikki ne, jotka haluaa tämän materiaalin
luettavaksi, niin sen saa. Laittakaa mulle vaan sähköpostia ja mä ilomielin jaan tämän materiaalin teidän kanssa. Ja kaikki ne, ketkä ei päässyt tähän webinaariin paikalle, tulkahan myöhemmin ja tämäkin webinaari tulee julkaistua jossain sosiaalisen median kanavissa.